Mennäänpä sitten vähän eteenpäin tuonne tunnelissa. Tässä on ilmeisestikin tippunut katosta vettä. Arja on reipas, kun Arja tulee. Täällä on vähän liukasta. Ihan niin kuin kävelisit jäällä, eikö niin? Ja täällä pitäisi sitten jossakin olla geokätkö. Ollaanpas Arja oikein reippaita ja... Jaaha! Missä se voisi olla? Mitä löytyy kästä? Voisiko täällä olla joku vinkki asialle? Ei missä tapauksessa. Tuo on fallossymboli. Hei, kato miten ihanat jääpuikot. Mutta todella makee. No, tuolla näyttää. Pahuksa viekö? Tuolla taitaa olla nyt sitten meille tämä piilo. Saatko sinä Arja sen tuolta? En. Ai tuolla. Tappa sitten tuo kamera. Minä en just puuttuu 10 senttiä. Jahuu! Haa, Jörkki löysi kätkön. Lärnä, lärpä, lärpä. No niin. Sitten voi sammuttaa se. Sitten mitä se löytyy? Logbook. Tää toinen tärjää.